En las instalaciones del Hotel Hyatt y con traducción simultánea al idioma finlandés, el 4 veces campeón del mundo nos otorgó una entrevista exclusiva. Estuvimos con Tommi Mäkinen en una conversación imperdible. Es este hombre que ha pasado casi la mitad de su vida ligado al máximo rendimiento en el rally, el que nos abre la fórmula del éxito. Un hombre pragmático que cree en sí mismo por sobre todas las cosas. Usko hae mitään. Mä luotan tässä tapauksessa vain ainoastaan omaan ja tiimin ammattitaitoon ja siihen keskittymiseen, millä ja siihen työpanostukseen, millä me työ tehdään. Että se on, me taataan sillä se kaiken paras turvallisuus ja se on nimenomaan omasta sit viime hetkellä sitä omasta keskittymisestä ja siitä, että kuinka huolellisesti sä sen työn teet, niin mä en hae siihen enkä siihen tarvitse sen kummempia.